Kuva, lehtikuva, Afut Photo Stringeri Van Savvidiksen keskellä tulorevolverin kanssa kentälle on johtanut koko Kreikan pääsarjan keskeyttämiseen. Demokraatti.fi/stt-toimitus1@demokraatti.fi Demokraatti seuraa Kreikan jalkapalloliigan ottelu PAOK Thessalonikin ja AEK Ateenan välillä keskeytyi sunnuntaina kaoottisissa tunnelmissa, kun kotijoukkue PAOKin puheenjohtaja ja omistaja Ivan Savvidis marssi kentälle asevyöllään. Kreikkalais-venäläinen Savvidis on Venäjän duuman entinen jäsen, ja hänen väitetään kuuluvan presidentti Vladimir Putinin lähipiiriin. Kaos alkoi, kun PAOKin Fernando Varela teki maalin 90 minuutilla, mutta erotuomari Georgis Kominos hylkäsi sen paitsiona. Savvidis marssi kentälle keskustelemaan erotuomarin kanssa vyöhön kiinnitetty asekotelo ja pistoolin kahva näkyvillä. Kominos muutti tuomiotaan ja hyväksyi PAOKin maalin, joka teki tilanteeksi 1-0. AEK:n pelaajat lähtivät turvallisuuteensa vedoten kentältä. Varaurheiluministeri Yiorgos Vassiliadis ilmoitti maanantaina, että maan pääsarja keskeytetään, kunnes ongelmat on ratkaistu. Kreikan jalkapallo on kärsinyt muun muassa huliganismista. Demokraatti.fi/stt-toimitus1@demokraatti.fi Demokraatti seuraa venäläiskiekkoilija Aleksandr Ovechkin on tehnyt NHL-uransa 600. Maalin Winnipeg Jetsiä vastaan pelatussa ottelussa Washington Capitalsissa pelaava Ovechkin teki 600 NHL-maalinsa ottelun toisessa erässä vieden samalla joukkueensa 2-1 johtoon Patrick Laineen Winnipegistä. Myös Washingtonin ottelun ensimmäinen maali oli venäläiskiekkoilijan laukoma. Myös Laine kasvatti ottelussa maalisaldoaan ottelun kolmannessa erässä kirjen Winnipegin tasoihin vastustajansa kanssa. Washington vei kuitenkin jatkoajan myötä voiton maalein 3-2. Washingtonin mukaan Ovechkin on neljäs NHL-pelaaja, joka on tehnyt 600 maalia alle 1000 ottelussa. Laine ja Ovechkin jakoivat ennen ottelun alkua maalipörssin kärkipaikan. Kumpikin oli ennen ottelun alkua tehnyt 40 maalia tällä kaudella. Kuva, lehtikuva, Emmi Korhonen demokraatti.fi/stt-toimitus1@demokraatti.fi Demokraatti seuraa miesten Suomen Cupin puolivälierä-karsinnan. Puolivälierien ja välierien arvonnat on suoritettu. Arvontatulos on seuraava. Puolivälierä-karsinnoissa 14.–18.3. vastakkain pelaavat Eifa Koulu HJK VPS FC Haka FC Lahti. Puolivälierissä jatketaan seuraavasti 29.3. Eif AC Oulu FC Haka FC Lahti, SJK FC Honka FC Inter Ilves HJK VPS KuPS. Välierät pelataan 2.4. Kuva, lehtikuva, Afut Photo Sakis Mitrolidis Ivan Savvidisia poistetaan kentältä. Demokraatti.fi/stt-toimitus1@demokraatti.fi Demokraatti seuraa Kreikan jalkapalloliigan ottelu PAOK Thessalonikin ja AEK Ateenan välillä keskeytyi eilen kaoottisissa tunnelmissa, kun kotijoukkue PAOKin puheenjohtaja ja omistaja Ivan Savvidis marssi kentälle asevyöllään. Kreikkalais-venäläinen Savvidis on Venäjän duuman entinen jäsen, ja hänen väitetään kuuluvan presidentti Vladimir Putinin lähipiiriin. Kaos alkoi sen jälkeen, kun PAOKin Fernando Varela teki maalin 90 minuutilla, mutta erotuomari Georgis Kominos hylkäsi sen paitsiona. Savvidis vaati ensin tuloksetta joukkuettaan jättämään kentän ja marssi sitten itse kentälle keskustelemaan erotuomarin kanssa, vyöhön kiinnitetty asekotelo ja pistoolin kahva näkyvillä. Kominos muutti tuomiotaan ja hyväksyi PAOKin maalin, joka teki tilanteeksi 1-0. Vierasjoukkue AEK:n pelaajat lähtivät turvallisuuteensa vedoten pukuhuoneeseen eivätkä suostuneet enää palaamaan kentälle viimeisten minuuttien pelaamiseksi. Kreikan poliisi määräsi maanantaina Savvidisin pidätettäväksi. Tässä ei ole tarvetta puheille, vaan koville toimille. Näkemämme on vahingoittanut Kreikan jalkapalloilua, emme voi hyväksyä sitä, että kentälle tullaan revolverin kanssa, Kreikan sisäministeri Panos Skourletis sanoi. Kuva, lehtikuva, Afut Photo, Ois, Iok, Simon Bruty, demokraatti.fi/stt-toimitus1@demokraatti.fi Demokraatti seuraa Matti Suurhamari on voittanut Pyeongchangin paralympialaisten lumilautakrossin SBLL2-luokassa.
Suurhamari voitti finaalissa USA:n Keith Gabelin. Suurhamari on lumilautakrossin ja banked slalomin maailmanmestari. Hän kantoi Suomen lippua Pyeongchangin paralympialaisten avajaisissa ja Sotšin 2014 paralympialaisten päättäjäisissä. Kuva, lehtikuva, Getty Images, Afflabby Parerköhristopher Gibson hoiti työnsä mallikkaasti. Demokraatti.fi/stt-toimitus 1@demokraatti.fi Demokraatti seuraa jääkiekon NHL:ssä New York Islandersin suomalaismaalivahti Christopher Gibson torjui hurjat 50 kertaa ottelussa Calgaryä vastaan, New York Islanders vei voiton lukemin 5-2. Dallasin suomalaismaalivahti Kari Lehtonen torjui puolestaan 29 laukauksesta 27 ottelussa Pittsburghia vastaan. Dallas hävisi ottelun 1-3, yön NHL-kierroksella pelattiin 4 ottelua, Chicago Boston 3-1, 1-0, 0-0, 2-1, Calgary Islanders 2-5, 1-3, 0-1, 1-1.